Se sanoi, että mun pitää olla kiltti. Tosi kiltti. Ja tehdä kaikki, mitä se pyytää. Kaikki. Ja luvata, että tottelen. Mun piti luvata se sille. Lupaathan olla kiltti. Niin se sano. Kiltti ja totella, olla kiltti ja totella. Niin se sano. Ja että ymmärsinhän mä sen. Ymmärsinhän mä. Ymmärrät sä? No mitä? Se pyysi mua vastaamaan. No mitä? Mitä? Sano nyt jotain. Mä katsoin alas ja olin ihan hiljaa. Ja liikkumatta. Mä en edes nyökännyt. Mä en. Mitä? Miksi sä oot niin hiljaa? Mikä nyt on? Ja se jatkui. Miksi sä et vastaa? Veikö kissa sun kielen? Veikö kissa sun kielen? Mitä? Se naurahti silleen, kun se puhui silleen muka huolettomasti. Veikö kissa sun kielen? Mitä? No, ollaan sit vaan ihan hiljaa. Ja se nosti sormen huulilleen ja teki näin. Tuu tänne, tuu. Mä en vastannut sille. Tuu nyt. Ei, mä en aio sano sille mitään. Tuu nyt, tule. Ei, mitä? En mä tuu. Mitä? Tuu nyt. Mitä sä pelkäät? Tuu nyt vaan, tule. Ei, en mä halu. Tule nyt, pikkuinen, pikkuinen. Pikkuinen. Pikkirikkönen. Mä kiesin. Ei, kyllä mä sanoin ei. Ihan varmasti sanoin, uskothan sä? Enkä mä oo enää mikään pikkutyttö. Mikään pikkuinen. Mitä? Kyllähän sä vielä aika pieni oot. Älä pelkää, tuu. Pikkuinen, pikkuinen, pikkuinen. Kis, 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 kis. Se seisoi siinä silleen kumarassa, niin kuin sen kasvot samalla tasolla kuin mun. Tiedät sä? Sitten se suoristi itseensä ja tuli tähän muun viereen. Kohotti kätensä ja käsketti mua. Käsketti mua. Mun otsa. Mun otsa. Ja se ei tuntunut yhtään hyvältä. Ei se kyllä sattunutkaan. Mut ei se tuntunut yhtään sellaiselta kuin. Ja mä olisin halunnut sanoa sille siitä, että miltä se musta tuntuu. Ja kyllä mä varmaan yritinkin. Että ei. Mut mua kai vaan pelotti niin paljon. Ja enkä mä oikein ymmärtänyt sitä. En mä oikein ymmärtänyt. Joo. Kyllä mä pelkäsin. Kyllä mä pelkäsin. Mä varmaan hymyilinkin sille. Ei ainakaan, mä en itkenyt. Sen mä muistan. Mä. Tahtoisin tietää, hymyilinks mä. Se oli siinä mun vieressä ja sen käsi silitti mun poskia. Se siirsi sen tänne. Kumartui niin, että meidän posket melkein kosketti. Se painoi suun mun korvaa vasten. Sen mä muistan.
muista, miten sen lämmin hengitys tuntui ikävältä. Se kutitti. Se painoi suu mun korvaa vasten. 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 Oikeasti se kuiskas sen. Haluut sä, että mä lopetan? Haluut sä? Haluut sä, että mä lopetan? Haluut sä? Vastaa. Joo. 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 Mitään. Mä en varmaan sanonut sitä ääni. Anna, mä pidän sua kädestä. Se tarttuu mun käteen. Mä en pistänyt vastaan. Onpa se kylmä. Sähän oot ihan jäässä. Se päästi irti ja kietoi se mun ympärille. Sen toinen käsi oli vielä täällä. Täällä. Se veti mut itseensä kiinni. Anna. En mä muista, että mulla olisi ollut yhtään kylmä. Sitten se vaan jatkoi sitä samaa. Se tarttui mua leuasta. Mä luulin, että se laittoi suunsa mun huulille. Ja se näkyli! En mä tiennyt, että sellaista edes tehdään. Mua oksettaa. Se asetti mut lattialle. Polvistu siihen, se tarttui mua nilkkoihin. Sen kädet oli tulikuumat. Sen mä muistan. En mä pysty sitä unohtamaan. Mitäs täällä on? Se nousi mun päälle. Silleen käsien varaan. Silleen sit se alkoi sattua. Se sattui tosi paljon. Ei se ois saanut. Sit se. En mä tiedä. En mä muista. Se. En mä halua puhua tästä enää. Mä en tiedä, kuinka kauan sitä kesti, milloin se loppui. Mä muistan sen kivun, mut sit sekin meni pois. Mä en vaan enää tuntenut sitä.
ja se kaikki siinä mun ympärillä. Kaikki se, se alkoi jotenkin ohenee, muuttuu läpikuultavaksi, silleen harsumaiseksi. Se vaan niin kuin haihtui pois. Ja sit siinä ei ollut enää mitään. Ei mitään. Ei ketään. Ei mitään pahaa. Ei mitään pahaa. Ei mitään hyvää. Ei mitään. Pelkkää tyhjää. Pelkkää tyhjää. Ja se on ihan hyvä. Ei saa. Mä oon nyt siinä tyhjässä. Mä oon nyt siinä. Ja mä oon ihan hiljaa. Hiljaa ja liikkumatta. Mä suljen silmät. Mä suljen mun silmät. Mä suljen mun silmät. Mä avaan ne. Mä näen äidin. Äiti. Se on mun oma äiti. Äiti. Ja äidin sylissä on lapsi. Se olen minä. Se olen minä. Ja mä makaan siinä äidin sylissä. Ja mä oon ihan pieni. Mun kädet haroo ilmaan ja hapuilee. Leuan tuttu kaari. Huulten kohouma, poskien pehmeä iho. Äiti. Ja äiti katsoo mua silmiin, hymyilee mulle. Kulta, rakas. Kulta, ei mitään hätää. Sä oot nyt äidin sylissä, eikä meillä ole mitään hätää. Kulta, kaikki on hyvin. Ja äiti rakastaa sua niin kovasti. Äiti rakastaa sua. Älä koskaan unohda sitä. Älä koskaan unohda sitä. Ethän. Mä käperyn äidin rintaa vasten. Äidin iho on niin lämmin. Mä tunnen, miten äidin sydän lyö. Ja äiti. Äiti keinuttaa mua. Keinuttaa. Ja kaikki on niin hyvin. Äiti keinuttaa mua ja mä nukahdan siihen äidin syliin. Mä nukahdan ja kaikki on nyt hyvin. Mä nukahdan ja kaikki on nyt hyvin. Kaikki. Kaikki on nyt hyvin. Kaikki on nyt hyvin. Kaikki on hyvin. Älä ota tätä minulta pois.